Leo Vespa tässä, morjes. Tehdään tämmönen kohtuu nopea video tähän väliin. Mä ajattelin käsitellä vähän muutamia juttuja tässä. Tuossa viimeksi kirjoittelin just Suomen Galaktisen liittoon artikkelin tuosta andromedalaisten aluksista. No, mä paljastin vähän liikaa jo. Mutta mä tein sinne jutun sitä, kun ISS oli, eli International Space Station, eli toi kansainvälinen avaruusasema oli kuvannut sitten yhdessä live-lähetyksessään niin yli 80 lentävää valopalloa. Tällä kertaa ne ei liikkunut samalla tavalla, että ne olisivat kaikki lukittuneena toisiinsa kautta sillä, että ISS liikkuen saattaa olla maassa tulevia kohteita, mitkä on paikalla, koska ei voida nähdä, että liikkuu. Nyt ne liikkuu keskenään nyt tälleen. Eli ne selvästi oli myös liikkeessä, ne käytti propulsioa, niillä oli valot päällä. Ja osa oli pilvien yläpuolella, eli ne oli lentäviä kohteita. Voidaan sanoa, että ne oli lentäviä kohteita. Ne kuvattiin Antarktiksen yllä, jonka yllä yleensä ei ole ollenkaan lentoliikennettä. No, yksi henkilö sitten tuolla yhdessä ryhmässä sanoi, että ne on avaruusromua, että niitä on niin kuin miljoonia kiertää maapalloa. Kyllä, se on totta, että avaruusromua kiertää maapalloa. Ja ne on yleensä siinä vähän niin kuin ne ei ole niin, sillä radalla, missä ISS on, että ne on yleensä niin kuin vähän korkeammalla radalla vielä. Plus niistä niin kuin 95% on alle sentin kokoisia juttuja. Ja sitten loput on niin kuin 1-10 senttiä. Ihan pieni määrä on yli 10 sentin kokoisia kappaleita edes. Ne oli selvästi isompia, plus ne oli hohtavia. Siis niillä oli valot päällä niillä kohteilla. Ne näkyi pimeässä, joten ne ei ollut mitään niin kuin random-höttöä. Plus noin random-hötöt on yleensä, ne ei ole symmetrisiä pyöreitä ja ne ei käytä propulsioa myöskin. Eli se voidaan sulkea heti pois. Ja Andromeda ei pitäisi olla lentoliikennettä, joten ainakaan ihmisten, joten siellä on luultavasti jotain muuta. Yksi henkilö sitten kertoi mulle, että ne on luultavasti Zetojen. Mä en kysellyt sen enempää siitä, että mihin, oliko se hänen veikkaus vai mihin tämä tieto perustui. Ja mun oma veikkaus oli se, että ne olisi Galaktisen federaation. Ja ehkä meillä on kaikki oikeassa, mutta andromedalaisten. Nyt tuli kolmannesta lähteestä, että ne olisi andromedalaiset. Ehkä kaikki pitää paikkansa, koska ensinnäkin Galaktinen federaatiohan toimii yhdessä, siis andromedalaiset toimii muun muassa siinä, ne saattaa olla vaikka Zetoja aluksia. Eli kaikki pitää paikkansa. Zetoja aluksia andromedalaisten käytössä, mitkä kuuluu Galaktisen federaatioon. Eli tämä palapeliväli menee tälleen. Tai no, mä ainakin tulkitsin, tässä tuli sitten informaatio, koska siellä on andromedalaisten peissi, tai Galaktisen federaation peissi, siellä on andromedalaisia, pelirallisia muita myös, ja se on se semmoinen tunnettu alue avaruusporukoilla, jossain piirissä ainakin tiedetään, että siellä on niitä tukikohtia. Ja mä saan itse asiassa siihen liittyen nyt lisää informaatiota. Ja tämä on aika mielenkiintoista, koska viime yöllä, tai tuossa aamulla, kun heräsin, niin mä otin pienet kanavoinnit sitten päälle. Ja mä rupesin sitten, että okei, Pleiadin yhteydet taas. Mä tiedän näistä kaiken jo. Mä tiedän Erra-planeetasta ja muuta. Että se on niin kuin vähän niin kuin boring. Että olisi kiva tietää niin kuin andromedalaisista. Niin sitten meidän koneelle on tullut muutama viesti. Ja näistä yksi henkilö kertoo hänen regressiohypnoosistaan, mistä hän on sitten käynyt andromedalaisen. Niin mä luen tästä. Okei, ja tässä aikaisemmin hän on kertonut siitä, että silloin kun Hiroshima räjähti, niin hän on sitten ollut, on tehty päätös, että on tultu tänne. Mentiin jokainen oman kapselin odottamaan omaa vuoramme. Tämä mätsää siihen mun kokemukseen ja mitä mä oon muitakin kuullut. Eli nämä kehittyneet avaruuslajit pystyy siirtämään tietoisuutensa, eli sielun tai tietoisuuden kumpaan nimen halukaan käyttää niin ihmiselämään. Eli reinkarnaatiokiertohan se normaali, tai mitä me pidetään se normaalina, eli tai ainakin intialaiset pitää Suomessa jo kaikki, tai niin kuin kristiuskovaiset ei kaikki uskoisi reinkarnaatiot, ne uskoo vaan, että mennään tämän jälkeen, että on vaan tämä yksi elämä, ja sitten päätetään mennä kyllä sitä alas. Että on vaan ne kaksi paikkaa, mutta ei mennä siihen. Mennään tähän reinkarnaatioon, eli jos Seppo kuolee huomenna, niin sitten se saattaa syntyä sitten vaikka vuoden päästä taas lapsen kehoon ja kiertää sillä tavalla. Ja se tietoisuus menee sinne. Aluksi saattaa mennä johonkin välitilan se tietoisuus, tai saattaa mennä taivaaseenkin hetkeksi, tai miten, jos haluaa ajatella täällä niitä eri paikkoja. Mutta sitten se menee siihen. Mutta nämä kehittyneet lajit tekevät siltä, että niiden ei tarvitse kuolla, vaan ne laitetaan horrokseen. Eli tietynlaiseen koomaan, ehkä voisi sanoa. Horrokseen kautta koomaan. Ne menee semmoiseen podiin, mikä pitää niiden elintoiminnot
niin kuin semmoisessa pienessä, syke pysyy alhaalla ja muuta, että sä oot just elossa. Ja eli sä tavallaan niin kuin kuolet tavallaan, että sä oot siellä välitalossa horroksessa. Ja sieltä sitten siellä tietoisuus siirretään, se liittyy siihen niiden kykyihin tai sitten siihen teknologiaan, mitä se ehkä se teknologia siirtää, että ne niiden henkiset kyvyt mahdollistaa sen tai jotain, tai molemmat jotenkin, niin sitten ne siirtyy sieltä. Eli podeista moni on tullut sitten tänne, on sitten mennyt siihen vauvan kehoon, mikä sitten on syntynyt. Eli siihen, aina kun vauva on jossain, vähän ennen syntymää, joka käsittääkseni sielu siirtyy siihen vauvaan jossain vaiheessa sitten, viimeistään sitten syntymän hetkellä. Niin tälleen, niin hän on kertoi siitä, mutta joo, toi mätsää myös se, mitä mä oon kokenut, mutta näihin andromedalaisiin. Okei, ja hän on myös itsekriittinen, itse on myös kanssa, että hei, onko hän vähän too much nämä mun kokemukset välillä on sillä, että ei, niin kuin, on tosi skeptinen näistä, enkä kaikista edes aina kerro. Sitten jotenkin selviä, että hei, he on kokenut samaa ja tämmöinen, että nyt mätsääkin. Että jos me kaikki vaan niin keksittäisiin omasta päästä niin näitä juttuja tai näitä vaan tulisi jotenkin semmoisina hallusinaatiovisioina vaan meille, mitkä muuten vaan tulee meidän päähän, tiiäksä. Ja mielikuvitus olisi niin iso, niin olisi jännä, että kaikilla olisi mätsää samalla tavalla nämä asiat. Niin se olisi aika mielenkiintoista tai aika sattumaa, olisi, jos on haluaa uskossa, mutta mä en usko sattumaa. Niin hän on tässä. Enpä tiedä, pidätkö minua ihan kajahtelemaan, mutta kerronpas sulle nyt tämänkin asian. Mulle saa kertoa kaikkea, mä mielelläni kuuntelen näitä. Mielestäni on ihan selvä järkinä, mutta mulla on nyt näytetty erikoisia asioita, ihan hirvittävän vaikea on olla niistä hiljaa. Luin just ton sun postavan jutun liikeniidestä Antarktiksen yllä. Mä olin viime viikolla kvanttihypnoosissa. Paljon on tullut väittelyä nyt siitä, onko maa litteä vai pallo, ja ennen hypnoosia esitin toiveen, että olisi kiva nähdä omin silmin. Mä en oikein usko jostain syystä kovin herkästi kaikkea, mitä meille kerrotaan. No yhden oven takana hypnoosissa olin viestintuoja Andromedalta ja lentämässä kohti Antarktista. Just nyt aamulla pyysin, että olisi kiva saada Antarktiksesta Andromedasta tietoa, niin hän kertoo olemassa viestintuoja Andromedalta ja olin lentämässä kohti Antarktista. Tuossa sen kommenttihypnoosin kokemuksessa, eli luultavasti hän on tullut Andromedalta sitten syntynyt tänne ja näkee sitä entiselämän tai tälleen. Se oli todella tärkeä tehtävä, ja viesti piti viedä itse, ettei joku joudu väärin käsiin. Tilanne oli jotenkin todella hektinen, sen pystyi helposti aistimaan, eli oli tehtävä tulla tänne maalle. Pääsin perillä ja siellä jään alo olikin, eli se tuli siinä tehtävässäni niin Antarktiksen yläpuolella, tai Antarktikseen meni. Pääsin perillä ja siellä jään alo olikin vähän erilainen meininki, mitä voisi kuvitella. Tekniikkaa, vartioita, valtaa pitäviä, kulkuvälineitä, tunneleita, ihan hito iso systeemi. Siellä on tosiaan niitä komplekseja. Ja hienoa, että hän on nähnyt myös tässä, että nämä niin varmistaa toisiaan. Ja näin sen maapallon vähän erimuotoisena, mitä meillä on kerrottu. Ei ollut lättyä eikä ihan pallokaan, hyrämallinen enemmänkin. Sitten voisi miettiä, että se voisi olla sellainen energiamuodossa, se voisi olla sellainen toroidi. Eli sehän menee tälleen vähän niin kuin hyrrämalliin, mutta tavallaan molempiin suuntiin ja sitten se on niin kuin. Ja tavallaan se johtuu, että mistä perspektiivistä me katsomme maapalloa. Myös se liikekato vaikuttaa siihen, että se vaikuttaa pyöreältä. Samahan, niin kuin, jos sä mietit kolikkoa, kolikkohan on täysin 2D. Tavallaan, no se on 3D myös, mutta se on litteä tälleen. Ja sä laitat sen pyöriin, niin se näyttää niin kuin pyöreältä. Mitä jos maapallo onkin litteä, mutta se pyörimisliike tekee sitten sen pyöreän, kun se pyörii sen niin sanotut 14 000 kilometriä tunnissa, vai mikä se nopeus, mä en muista sitä tarkkaa lukua, mutta kuitenkin jotain todella kovaa vauhtia. En tiedä. Tai mitä jos se on näitä kaikkea samaan aikaan? Eli mennään siellä Schrödingerin kissaan tavallaan siihen. Koska meidän tietoisuus luo sen todellisuuden. Se on litteä, se on pyöreä, se on toroidi, se on hyrrä, se on kaikkea näitä. Se johtuu mistä näkökulmasta me katsotaan sitä. Ja mikä on se kaikista pysyvin kollektiivinen uskomus siitä, niin se on se. Koska meidän uskomus ja uskomisjärjestelmä luo sen illuusion, missä me ollaan. Me luodaan meidän maailmaa ihan yhtä paljon kuin 5D:ssäkin, mutta täällä luodaan vähemmän tietoisesti sitä. Ja se kollektiivi energia luo sen, mikä se on. Ja me ollaan totuttu tämmöisiin vahvoihin pysyvältä tuntuviin illuusioihin täällä, niin kuin Einsteinin aikana. Hän sanoi, että tosiaan ei ollut lätty eikä pallokaan, eli hyrämallinen enemmänkin. Eli se on just sen, ehkä aikalina tyhdistyy tässä kaksi eri aikalinjaa, sitten tulee välimuoto tai jotain.
Olen koittanut hakea vähän tietoa, että mistä mä itse tulin, koska olin aika erikoisen näköinen. Sinivihreä, pää oli muuten saman näköinen kuin yleensä, eli isot silmät. Viivasuun kohdalla ja vain sierain aukot. Pää oli isompi ja lättänä päältä. Iho sellainen krokotiilinahkainen päin yläosasta, muualta sileämpi. Että jos vinkkiä on heittää, mistä tuon näköiset voisi tulla, niin ota mieluusti vastaan. Hyvin mahdollisesti Andromedalta. Siellä on, sehän on galaksi ja tähtijärjestelmä molemmat, eli se on niinku tähdistö, minkä sisällä on galaksi, ja molemmat on Andromedan tähdistö, Andromedan galaksi. Ja sieltä voi tulla mistä vaan, me ei ole löytynyt sieltä niinku yhtään niinku nimetty varmaan edes 5% niistä tähdistä, mitä siellä on, tai edes löydetty 5%. Ei ole nimetty, katsoa löydetty varsinkaan niitä planeettoja. Joten Andromedalta yleensä kun tulee, niin sanoo, että ne tulee Andromedalta, koska ne ei, meillä ei ole termistyä niille, me ei olla löydetty edes niitä planeettoja, mistä ne tulee. Mua jäi vähän harmittamaan, ettei selvinnyt tarkemmin sitä, että mistä sieltä Andromedalta tuli, niin se on vähän vaikea selittää. Tulitko keskeltä, tulitko reunasta, ja sitten pitäisi vähän tutkia, mitä planeettoja sieltä löytyy, ja pitäisi löytää ne planeettoja kaksi. Joku neuvosto se kuitenkin oli, ja että näitä viestiviejä on paljon. Saattaa liittyä galaktisen federaation, saattaa olla andromedalaisten omia neuvostoja ja niin edespäin. Niitä on paljon, paljon eri neuvostoja. Jotain isoa on meneillään. Mun viesti liittyy jotenkin maapallon ilmakehään. En oikein ymmärrä tuota asiaa, koska periaatteessa en koko tilanteen vähän ulkopuolisena. Kuitenkin enkä niinkään entisenä elämään. Ja nimenomaan, että tätä liikennettä tapahtuu juuri Antarktikselle. Ehkä tämä joskus mulle selviää. Siellä Antarktiksellahan on se avaruusporukalta saatu laitos, jolla sitten parannetaan tuota magneettikenttää ja ilmakehää myös, eli otsonikerroksen ja magneettikentän aukkoja on sillä parannettu, on kertonut siitä auringonpurkausvideolla, siinä on kertonut, mikä kertoo siitä, että aurinko on aktivoitumassa, on tulossa se iso auringonpurkaus, tuossahan sen jälkeen tuli aika nopeasti se X1-luokan purkaus, oliko se X3. No kuitenkin se oli tosi iso, koska X-luokan purkaukset on niitä kaikista isompia. Eli mä nyt sekoitan. Mun mielestä M oli pienempi, X toi isompi, X toi isompi. No kuitenkin joo. Niin muuten on osasto X12. Se tuli muuten tuossa aamukanavonissa. Että olemme etsineetkin teitä. Niin on X12. Niin siellä Suomessa on paljon X12 osastolta. Ja en tarkoita, että tuolta mistään niinku mielenterveysosastolta, vaan sieltä niinku se body, missä se body on, niillä aluksilla on sellaisia isoita huoneja, missä on paljon porukkaa bodeissa, niin Suomessa on paljon ilmeisesti X12-osastolta. Ja koitin siellä vähän kontaktoida, koska sitten mulla oli tuo kanavantiyhteys yhteen tyyppiin päällä, ja hänellä on myös YouTube-kanava. En nyt kerro sen enempää, mutta ne tietää, ketkä tietää, että tuosta voi päätellä. Mutta niitä on paljon kyllä, mutta niin joka tapauksessa niin mä ajattelin kontaktoida sitten tähän mun playerilaisyhteyteen, mikä koska mä oon yhteydessä, että hei, tunteeks hän tän, ja tuntee joo. Ja kun silloin nämä tiedostot ilmeisesti, mun tiedostot hallussa, että pystyy katsoa sieltä podilta tai jostain järjestelmästä, että yhteydessä olisi sen podin, kun se nauhoittaa kaiken mun elämän sinne. Kaikki mun fiilis, kaikki mitä mä näen, mitä mä koen, ja mitä ilmeisesti ympäristössäkin olevat uhat, niin mitataan jotenkin. Mut joo, tälleen. Ja tosiaan tossa tuli, se oli niin, että sullahan on tehtävä suoritettu, ja että mä ajattelin, ei oo, tai niinku jäin tänne että täällä ollaan, että en oo silleen niinku lähes tai mitään. Mutta sitä mä kyselen, että jos 2 kuukauden loma tulisi hyvä, että sit, niinku, et voisiko sen nyt saada sen 2 kuukauden loman siellä erralla. Ja sitten, no parhaimmillaan siellä voisi nauhoittaa videoja kaikkea, tiiäksä sitten. Ja sitten se vaatii ihan hirveästi protokollia, että missä vaiheessa mennään, ja onko se omalle hengelle uhaksi semmonen juttu, ja miten se julkaisisi sitten, ja saako siellä edes kuvata, ja miten hommat menee, ja tällaista. Ja siinä lomassa nyt on jo se juttu, että hänen pitää selvitelmästä. Kuinka siinä nyt kestää? No siinä kestää, kun hänellä ei ole oikeuksia luvata sitä, että mikä se jaosto sitten siellä, että onko se tämä federaatio, onko se nyt samanlainen juttu sitten, kun meillä on täällä niin kuin nämä päättävät tahot. Eli se on niin byrokratisoitunut sielläkin sitten ilmeisesti. Tai ketälaisten mielestä se ilmeisesti on niiden näkökulmasta se on, galaktinen federaatio on vähän semmoinen byrokratisoitunut, ja että se niinku liikaa hallitsee tietyllä tavalla, että tässäkin nyt pitää jotain lupia kysellä, että niinku pitääkö tästä tehdä aluksi itsareet päin sinne vai mikä homma, niin en mä nyt lähde siihen, mutta sehän on se, että sitten syntyisin siellä podilla, ja
tai heräisin sieltä podista ja jatkaisin sitten siellä. Mutta mieluummin haluaisin nyt tässä ottaa loman ja sitten sanoin samalla, että helpottaisi tähän, että samalla saisi vähän pari kuukauden loma juomisesta samalla, niin olisi hyvä kyllä aloittaa uutta putkea ja sitten olisikin hyvä sieltä tullessa kertoa, että hei, tietysti voidaan palauttaa ajasta taaksepäin, mutta niin ja mieluummin palautettaisiin, koska se saattaa aiheuttaa vähän ongelmia, jos jää vuokrat maksamatta, plus se, että porukat on huolissaan ja muut huolissaan, että niihin on kadunnan muuta. Mutta jos siellä palautettaisiin siellä vaikka muutama, sillä että olisi 2 päivää mennyt täällä, mutta siellä pari kuukautta, tai viikko mennyt täällä, mutta siellä pari kuukautta, niin voisi se vähän sitten todentaa sitä myös sitä keissiä, että on kuitenkin ollut kateessa tai jotain. Mutta joo, niin tämmöisiä neuvottelin tuossa samalla myös. Mutta mä ootan nyt sitten, millainen tuleeko sieltä jotain niin vastausta tähän, miten hommat edistyy. Ja niin, koska se olisi niin kompromissi siihen, että ei tarvitse lähteä täältä, mutta niin voi olla siellä välillä. Ja kertoa siitä, koska sehän mun tarkoitus on jakaa tällaista informaatiota siitä. Sitten oli se, että ihmiskunta ei ole valmis, että siitä tulisi paljon, tiedätkö, niin kuin paskaa niiskaan. No, mua ei kiinnosta. Mua kiinnostaa totuus. Mua kiinnostaa se, että jos 3 ihmistä saa siitä jonkinlaista apua tai herää siitä, jollain tavalla niin kuin saa hyötyä siitä, herää siihen todella, että hei, tämä kiinnostuu näistä jutuista, niin 3 ihmistäkin on tarpeeksi. Ihan samaa tuleeko vaikka 100 heittersiä tai 1000 heittersiä siihen rinnalle, ei kiinnosta. Totuus on aina se, koska ainoastaan totuudella me voidaan tuhota tämä valheen planeetta. Nämä kaikki valheet täällä ympäri. Tämä ei ole valheen planeetta, täällä on paljon totuutta ja valhetta, mutta tällä hetkellä tämä ilmapiiri on ollut vähän semmoinen, että pitäisi muuttaa näitä. Mutta tämä puhuu siitä, joo, kun tossa, joo, niin ilmakehalla on muutettu sitten, parannettu joo, ja se on niin se tehtävä ollut niin näillä avaruusporukalla, mitkä sitten tuolla hoitaa, ja noita treilejä hoitaa myös. Niitä putsailee jonkun verran, niin edespäin. Okei, ja tämmöisiä viestejä saa kyllä mulle laittaa, että on mitä tahansa kokemuksia on nähnyt, minkälaista porukkaa tällaista, niin joo, sitten mä juttelin hänen kanssaan, niin että nimenomaan ilmakehän tasapainottamiseen se liittyikin, ja että chemtrailin putsaus, treileen putsaus, niin edespäin. Se oli oikeasti niin valtava systeemi, mikä näin jään alla. Joo. Muistaakseni mä oon nähnyt sitten jonkun videonkin, että siellä jotain näytettiin, vai oliko se niin kuin semmoista kuvituskuvaa, mutta kuitenkin siellä on tolle paljon. Okei, okay. Joo. Ja andromeralaisia nyt on niistä löytyy jonkin verran semmoisia taidekuvia, mitä ne apat näyttää. Oliko se Vastha, kun on tehnyt muun muassa? Musta se oli Vastha, joku tämmöinen se taiteilijan nimi. Ja no tietysti se laitaa hakuun Andromeda Being, niin sieltä tulee muutamia. Sitten on niitä todella pitkiä, vähän ohuempia kuin me, eli vähän niin semmoisia slimmempiä, semmoisia, vähän niin kuin heiluu tullessa periaatteessa melkein. Ja niillä on tumma sininen pää, ja sitten se vähän taittuu täällä. Tietysti niistä on sitten myös sit on eri versioita, vähän niin kuin meilläkin jo täällä sitten on suomalaiset, ja sitten on pohjoismaalaiset ja afrikkaiset tälle, että on eri varioita väreissä ja niin edespäin muun muassa. Mutta joo, mä itse rupeaa vetää pizzaa, toivottavasti oli mielenkiintoinen video. Ja hei, nyt tervetuloa ilmaiseen webinaariin, jos et päässyt luennolla, jos et päässyt siihen eka ilmaiseen webinaariin. Nyt on viimeinen rundi tuosta tätä samaa aihetta, eli nyt on viimeinen mahdollisuus päästä ensi torstaina 23.3. kello 18-21 webinaari ilmainen 101. rekisteröitynyttä pääsee messiin. Ja sitten siinä on mahdollisuus lahjoittaa, jos haluaa sen jälkeen 0€, 10€, 100€, mitä haluaa. Kiitos muuten, ketkä lahjoitti viime webinaarissa olleille, jotka lahjoitti. Kiitos, se todella paljon arvostan. Saadaan projektit edistyä sillä, jos ei muuta, niin ainakin se on tänään baariillan. Ja on säästämässä kyllä sinne P-tonniin myös sitten rahaa, eli Nikon P-tonni sen 125-kertainen zoom. Todella kova kamera. Ja nyt on tämä Razerin uusi kamera käytössä. Ja tähän on säästänyt sitten itse massia kanssa erilaisista projekteista. Ajattelin ihan sillä tavalla, että mä ostin alkukuusta tämän, että mä ostan tämän miinukselle itselleni ja tienen ne rahat sitten backiin lahjoituksilla ja T-myyneillä ja muuta. T-myyntiäkin saa ostaa ja Galaktisen liiton jäsenyksiä saa hankkia. Kyllä mä nyt tiesin, että mä pystyn siihen. Jos mä uskon siihen ja manifestoin sen, niin mä pystyn tekemään sen. Kiitos kaikille haterseille myös. Arvostan teitä myös. Ja keskittykää omaan elämään. Niin joo. Sitten mun piti tähän sanoa jotain. Niin, tervetuloa sinne webinaariin. Videoalo linkki.
sen kautta pystyy liittyy ja saa sitten lahjoittaa haluamansa summan sen jälkeen. Ja viime kerralla oli vähän teknisiä ongelmia, jonkun verran yhteyspätki, niin jos haluan tulla uudestaan, niin nyt voidaan hoitaa se paremminkin, jos se haittaa se pätkiminen tai muuta. Tai jos tuli vaikka puolessa välissä messi ja muuta, niin voi tulla nyt katsoa alusta asti, jos haluaa. Mutta sama aihe on. Ja kolme tuntia, ja siinäkään mä en vieläkään kerennyt käsitellä kaikkia. Mulla on sellainen noin puolen tunnin UFO-kollaasi, mihin mä oon kerännyt parhaat videot mahdollisista avaruusaluksista ja muista, mitkä käyttäytyy mielenkiintoisella tavalla ja on selvästi muuta kuin ihmisten lentokoneita ja muita. Se piti näyttää osana sitä, mutta siihen nyt ilmeisesti ei ole aikaa vieläkään, niin mä laitan sen erikseen sitten joko Suomen Galaktisen liiton jäsenille bonuskontenttiksi tai sitten YouTubeen. Tai sitten mä laitan sen YouTubeen viikoksi tai muutamaksi päiväksi tai jotain. Viimeksi mä laitoin sen yhden videon, niin kun se oli 24H, meni sinne jäsenille sen jälkeen. Mä teen ehkä about samalla tavalla, että se on jonkun aikaa ehkä YouTubessa ja sitten se menee sinne sitten jäsenkontentiksi. Siellä on paljon erikoista matskua, mitä sitten ei ole muualla näytetty, ja ne jäsenlehdet on jo semmoista HC-settiä, jos haluaa oikeasti informaatiota, niin sieltä löytyy. Mutta meitsi on höpissyt tarpeeksi. Bisnekset hoituu hyvin tässä, kiitos siitä. Kiitos kaikille. Suomen Galaktisen liiton jäseniä on jo enemmän kuin 2 ja pari nollaa perää. Niin hieno siitä, että teitä on ollut paljon ja tulee olemaan. Ja porukka herää enemmän ja enemmän näihin juttuihin, niin se on todella hienoa. Ja ylös viestejä, saa olla yhteyksissä myös sitten, ja toivon noita kontakteja lisää, niin voin sitten kertoa niistä teille enemmän eteenpäin, ja mä nyt on tarkoitus, kerron tässä julkisesti myös, että tarkoitus on saada nyt semmoinen viestinvaihtopele erilaiskontakti silleen, että jossain sovelluksessa, silleen kun Kosia esimerkiksi tekee, niin koitan saada sitä sitten semmoista, että sitten voisi tehdä enkuksen suomeksi videoita. Varmaan teet sitten oman kanavan, jos tämä aukeaa, niin kutsu on laitettu nyt eteenpäin myös muutakin kuin telepaattisesti. Niin tiedän, että siellä on kyllä on porukkaa, kenellä olisi mahdollista, ja kalvoin tämmöistä yhtä, en kerro sen enempää siitä, koska hommat edistyy sitten, jos edistyy, ja se näkee sitten, ja kerron sitten siitä, että niin, siis on näitä, ihan Suomen päässäkin on näitä, tiedätte kyllä, ne ketkä tietää, niin tietää, ihmisten keskuudessa asuu myös, niin joihinkin voisi olla yhteydessä sitten, tai olkaa muuhun yhteydessä. Suosittelen esimerkiksi Telegramia tai jotain, Instagramia vähän huono tuohon, joku Telegramin Discord, joku tämmöinen, mistä voisi sitten kirjoitella vähän, niin kuin siellä on parempi se fiilis, se sovellus on parempi, se tunne on parempi kuin jossain Facebookissa tai niin kuin Instagramissa, mitkä on tosi semmoisia hektisiä ja painostavia, niin kuin se pimeätä energiaa, niin mieluummin Discordi tai Telegrami, niin siellä sitten, niin jos joku playerilainen nyt kuuntelee tätä, tai luultavasti kuuntelee, niin toivottavasti kuuntelee, niin laittakaa mulle Telegramissa viestiä, että hei, mistä sä haluat tietää, ja että juttelit vielä tästä, että niin, tämmöinen henkinen opas sitten minulle samalla ja sitten muille. Eli me voidaan jakaa sitä informaatiota, kun sitähän me ollaan tänne tullut tekemään. Tällä. Niin olisi hieno saada suoraan heihin yhteyttä, mitkä siellä sitten asuu kautta vierailijat kautta on kautta. Niin. Nähdään tulevilla videoilla. Webinaari löytyy, Galaktinen liitto löytyy, kaikkien maista löytyy. Muistakaa tilata kanava, jos et ole vielä tilannut näitä, koska kattokaa he ottaa, jos et tilannut kanava. Nimittäin suosittelen. Mä koitan etsiä sitä OBS, että mä saan suljettua tämän. No niin, joo. Hyvät näyttää videolaatu nyt kyllä. Nice. Kiitos teille. Morjens.